Tervetuloa! Petri Matikaisen päätös siirtyä Helsingin IFK:sta siperialaiseen KHL-seura Avangard Omskiin on aiheuttanut jääkiekkokansan keskuudessa paljon närää. Matikainen antoi viime vuonna Espoon Bluesista siirtyessään ymmärtää, että HIFK:n päävalmentajan pesti olisi hänelle unelmatyöpaikka. Kärkkäämät ovat jopa vihjanneet, ettei Matikaiselle olisi temppunsa jälkeen enää sijaa suomalaisessa jääkiekossa. Mestarivalmentaja Kari Jalosen jälkeen HIFK:ssa puikkoihin hypännyt Matikainen pyrki tekemään joukkueesta itsensä näköisen. Projekti jäi kuitenkin pahasti kesken. Vaihtelevat esitykset runkosarjassa saivat nolon lopun, kun tie pudotuspeleissä nousi pystyyn jo puolivälierissä Jokereita vastaan. Kapteeni Toni Söderholmin turhautunut lausunto ensimmäisen puolivälieräottelun jälkeen tulkittiin yleisesti niin, että Matikainen sortui ylivalmentamiseen, jonka seurauksena joukkue tanssi liiaksi Jokereiden pillin mukaan sen sijaan, että olisi luottanut omaan peliinsä. Matikaisen valmennustiimissä teki viime kaudella debyyttiinsä vanha IFK ja Jokeripakki Pasi Sormunen, jonka aiempi valmennuskokemus oli kerätty junioreista. 42-vuotias Sormunen vaikutti yllättyneen itsekin, kun päävalmentajan paikka Matikaisen varjosta aukesi. Apunaan Sormusella on kakkosvalmentaja Antti Pennanen, joka voitti toissa kaudella HPK:ssa A-nuorten SM-liigan vuoden valmentajan tittelin. A-nuorista hän siirtyi HIFK:hon Matikaisen ja Sormusen valmennustiimeen, mutta aiempaa kokemusta valmennuksesta miesten tasolla ei Pennasellakaan ole. Sormusella ja Pennasella on edessään liuta isoja kysymyksiä. HIFK:n asema suomalaisen urheilun kartalla on kiistämätön ja punainen pelipaita herättää paljon tunteita erityisesti maakunnissa. Seuran päävalmentajan jokaista liikettä tarkkaillaan ja yleisesti Sormusen kokemattomuutta pidetään uhkana HIFK:n menestymisellä. Hyvin muistetaan Valtteri Immosen pesti naapuriseura Jokereiden pääkäskijänä kaudella 2005-2006, jolloin fanien rakastaman entisen luottopakin tulikaste epäonnistui pahanpäiväisesti. Jallis Harkimo korvasti tuolloin Immosen nopeasti ruotsalaisella Kurt Lindströmillä, mutta edes Kulta Kurre ei tuolloin onnistunut kampeamaan Jokereita sijaa 11 korkeammalle. Jokereiden katastrofikaudella ulkomaalaisvahvistukset osoittautuvat yksi toisensa jälkeen flopeiksi. Pahimmin epäonnistuivat maalivahdit. NHL:ään siirtynyt Tim Thomas suositteli tuolloin seuraajakseen Carl Göringiä, johon petyttiin pahanpäiväisesti. Myös Steve Passmore floppasi, eikä HIFK:sta ostettu Tom Askikään pystynyt pelastamaan joukkuetta. Tällä kaudella HIFK:n suurimmat kysymysmerkit löytyvät juuri maalivahtiosastolta. Nykyään Adler Mannheimin maalin suulla kotimaassaan torjuva saksalainen Dennis Endras jätti HIFK:hon ison aukon. NHL-seura Calgary Flamesin organisaatiosta lainattu nuori Joni Ortio on lupaava, mutta onko hänestä vielä ykkösmaalivahdiksi? Lukkuvahti Mika Norja on mestistasoa. Joutuuko maalivahtivalmentaja Jan Lundell vetämään kauden mittaan vielä pelivarusteet päälleen, vai hankitaanko maalin sulle vahvistusta? Ulkomaalaisvahvistusten suhteen HIFK:lla kävi huono tuuri, kun ykkössentteriksi kaavailtu kanalainen Joel Perrault loukkaantui pahasti. Pitkälle talveen sivussa olevaa Perraultia paikkaamaan hälytettiin Tyler Redenbach, joka pelasi IFK:ssa jo viime kaudella. Redenbach ehti alkukauden surffailullaan saada fanien epäsuosion niskaansa, mutta kohensi kauden edetessä. Hän on esiintynyt ykkösketjussa Ville Peltosen ja Eero Somervuoren keskellä. Kakkosketju on harjoituskauden otteluissa vetänyt ruotsalainen Joakim Eriksson, laitureina on Markus Granlund ja Roope Talaja. Riittääkö 36-vuotiaan Erikssonin liike SM-liigan vauhdissa? Erikssonin lisäksi IFK-joukkueeseen liittyy kesällä amerikkalainen puolustaja Carl Klubertans, joka iski European Trophy-ottelussa Mannheimia vastaan tehot 1+1. Tässä miehen mietteitä tuon ottelun jälkeen. How's the preseason been so far, and how's the atmosphere in the team? Yeah, it's really good. Every year, guys are excited. It's you just got to bang through these preseason games and work on a lot of things. And, like I said, tonight was good. Preseason's been good. I think we've trained hard. I think we're coming together as a team, and I think tonight helped for sure. The head coach got promoted from assistant coach just recently. Do you think that afflicts the team in any manner? I don't think so. I think you can tell by tonight. I had no idea that it even happened. I think if you bring anyone into our locker room, you would have no idea. He does a good job. He seems like a head coach to me. I think everyone's buying in. Cool. Have you got any comments on Joakim Eriksson? Joke? He's a good guy. I got to know him a little bit for the last month or so.
Yeah, I mean he's smart, really smart player. He knows. It's kind of like almost like a coach in there. He knows what's going on, and very smart, good player. So it's good to have him. What can we expect from you during the start of the season? Just playing my game. It's just an offensive defenseman. I don't know. Guess we're gonna have to see. It's just that's the way I play offensively. Muun muassa Turun Palloseurassa SM-liigaa aiemmin pelannut Klubertans oli kuitenkin seuraavan päivän ottelussa ERC Ingolstadtia vastaan epävarma. Koko joukkueen esitys oli heikko ja lopputulos kääntyi kolmannen erän aikana 3-2 johdosta 3-5 kotitappioon. Mikäli nivusvaivainen 37-vuotias Kimmo Kuhta ottaa kuntouduttuaan paikan kakkosketjussa, on joukkueen avainpelaajien keski-ikä korkealla. Puolustaja Toni Söderholm on 34-vuotias ja Ville Peltonen 39. Johtajuutta ja kokemusta siis on ainakin paperilla, mutta asettuuko kokenut kaarti luontevasti nuoren valmentajakaksikon taakse? Yksi mahdollinen epäkohta on myös pelaajien asianmukainen roolitus. Onko viime kaudella Pelikanssin kapteeninakin esiintynyt Arttu Luttinen tyytyväinen rooliinsa kolmosketjussa? Bluesista ja Kalpasta siirtyneet nuoret Roope Talaja ja Iiro Pakarinen ovat hyviä pelaajia, mutta heidän asettumisestaan joukkueeseen ja joukkueen pelitapaan ei ole mitään takeita. Pasi Sormusella on takanaan kannattajien varaukseton tuki. Miehen ristinä on kuitenkin myös valtavat odotukset ja HIFK:lle tyypillinen ronskien otteiden ihannointi. Tämän niin sanotun HIFK-brändin mukainen pelitapa kostautuu helposti ylilyönteinä. Kesän otteluissa puolustajat Mikko Jokela ja Ilari Melart ovat kunnostautuneet tällä saralla ja ottaneet jo 3 suihkukomennusta. Jokelan tapauksessa suihkuun lähti tuomarivirheen seurauksena kuitenkin puolustajakollega Mikko Kurvinen. Erityisesti Melartin paineensietokykyä tullaan varmasti mittaamaan alkavalla kaudella. HIFK:n A-junioreissa aikoinaan ylivoimapeliäkin menestyksekkäästi pyörittynyt Melart on kasvanut korkoa miesten edustusjoukkueessa kausien ajan, ja nyt mieheltä odotetaan tasapainoisempia esityksiä paluumuuttaja Ville Varakkaan puolustajaparina. Päätetään lähetys päävalmentaja Pasi Sormusen mietteisiin voitokkaan Adler-ottelun jälkeen. Paljon kiitoksia seurasta ja jännittävää SM-liigan kautta. Pasi Sormunen, Mannheim kaatu komeilla 4-0 lukemilla. Mitkä on päällimmäiset fiilikset tuosta pelistä? No on tietysti hyvä peli meiltä, että saatiin hyvin jalka liikkeelle. Semmoinen hyvä aktiivista työntekoa 4 kentältä. Ja sitten tietysti tässä on meillä asioita, mitä me ollaan harjoiteltu 2 viikkoa, taktisia pelitavallisia asioita, niin niitä näkyy siellä. Että niin se on niin kuin tärkeää, että voiton lisäksi, että voittaminen on tärkeää, sitä pitää hakea niin kuin voittoa. Mutta tietysti tässä pitää myöskin niin kuin tuloksen taakse nähdä, ja siellä oli paljon hyviä asioita tänään. Mitkä sä näet semmoiseksi suurimmiksi kehitettäväksi jutuiksi tässä pelissä? No kyllähän tietysti siellä on ihan joka osa-alueella, että on puolustuspelaamisessa, hyökkäyspelaamisessa, miten meillä pysyy viisikko kasassa. Vikaserässä näkyy jo, että se 3 erän, että se jänne pysyy, että pystyy pelaamaan 3 erää hyvin, niin siinäkin on paljon tekemistä vielä, että se hajosi jo se paketti, mutta niin usein käy jo. Mitä sä näet pelikurin? Tässä on pelattu 2 harjoitusottelua nyt ja siellä on tullut 3 suihkukomennusta, joista 2 samalle kundille. Onko tämä suunnitelman mukaista? No ei ole mitään suunnitelman mukaista, mutta kyllä me tietysti ollaan puhuttu tästä asioista paljonkin ja kyllä meidän pitää pystyä olemaan myöskin sieltä boksista pois, että sieltä käsin ei pelejä voiteta. Sulla ei ole päävalmentajakokemusta aikaisemmin miehissä ja monet muistaa Valtteri Immosen kauden 2005 Jokereissa, joka meni lievästi sanottuna poskelleen. Mitä aiot tehdä, että tämä ei toistu IFK:ssa? Mä uskon kovaan työntekoon ja mä uskon vaan tiimityöskentelyyn ja siihen, että tuolla on pelaajat ja valmentajat ja kaikki, ketä tuohon kuuluu, niin tehdään yhdessä hyvä työ ja ei luulla mitään, tehdään vaan töitä.